Niin, Vilppu kolmosella on taas jotain sanottavaa OP-playstas. Lol. Lol, nubo. Haha, menetit itseäskin. Joo, OP-play kyllä meet sinne syömään salaa. Siinä vielä näytät hienosti videolla OP-plays, joo. Joo, kyllä uskallat. Eikö pokkaa näyttää? Mä näen. Ei oo pokkaa näyttää, hei. Kato, ei oo pokkaa näyttää. Kato, kun sä oot bänniin, niin ei oo pokkaa kyllä. Männää se pommo. En mä tiedä, mutta kato, ei oo pokkaa. Ei oo pokkaa näyttää, ei oo pokkaa näyttää. Mone. Kolme vastaan yksi. Kaveri saa turpaa. Saako turpaa, hä? Mä vai. Tää Vilppu. Tuossa on tuli SK 8883. Joo, kato, joo. Joo, pikkaset OP-plat. Zombie datse ja nää kaikki muukin, mutta se on vähän nössejä. Kato zombie datse. Sori. Joo, kiva. Mä oon delaamassa. Joo, tässä oli pikku video. No, kätti OP-play, moro.